I'm going to show you a video now. It's just over 3 minutes, so it's not, not particularly long. No niin, mites pätkä on mennyt? Joo, vähän spinnas. Tuolla päädyssä älä käännä hirveän kovaa, ennen kuin iskarit on korjattu. Se kallistaa, ettei lähde kahdelle pyörälle. Kalle, isä tässä. Kun lapset syntyvät, on heillä edessään maailma täynnä mahdollisuuksia. Mutta sinä päätit elämäsi suunnan jo 10-vuotiaana. Osasit ajaa autolla jo ennen kuin mitkään aikataulut painoivat sinua. Lasten pitäisi olla vanhempiaan parempia. Me kehitymme ollaksemme viisaampia, rohkeampia, nopeampia. Mutta sinä olet erityinen. Sulla on enemmän kuin sisua. Ja synnyt tekemään historiaa. Olen nähnyt sun epäonnistuvan. Oppivan. Kasvavan. Voittavan. Kun sä voitit ensimmäisen rallista, mun sydän melkein pysähtyi. Nuorin koskaan. Historian tekijä. Ja nyt sä seis maailman huipulla. Kun sulla on lapsi, sun elämä muuttuu totaalisesti. Ja he muuttaa maailman ikuisiksi ajoiksi. Kiitos poikani. Olen todella ylpeä susta. That was nice. Very nice. Yeah. Yeah, of course it was hard to not get emotional when watching that. But yeah. Of course he has been the biggest part of my career regarding rally. It has been quite simple with us always. We have always been very easy also regarding about rally. We always had fun when we went driving when I was smaller. It's not always the case with parents that it's easy to do sports or whatever. So yeah, of course it was special. And same from my mom's side. She did exactly the same thing. So for sure the support of your parents are in a big part. And both of my parents did it quite well, I have to say. Black one right, far two.